matkamessuilla ja me ollaan täällä Visit Finlandin Noora ja Minnan kanssa. Ja nyt me keskustellaan parin kysymyksen verran siitä, että mitä meidän pitää tehdä maailmalla ja mitä me tehdään jo tunnettuuden eteen, että kaikki ulkomaalaiset ajattelis I wish I was in Finland. Nythän Suomi, Lonely Planet valitsi Suomen tuohon listalleen, eli me ollaan kolmansina siinä, että he suosittelivat, että vuonna 2017 ihmiset tulisi vierailulle Suomeen, eli se oli tosi iso ansio meille. Ja revontulet kiinnostaa maailmalla aina, eli Suomi tunnetaan tällaisena talvikohteena. Lumi ja revontulet, porot, haskit, ne on sellaiset perusjutut, mitkä kiinnostaa ulkomaalaisia Suomessa. Mitkä on ne digitaaliset kanavat, millä te parhaiten tavoitatte ulkomaalaisia matkailijoita? Meillä on meidän nettisivut 10 eri kielellä. Sitten meillä on Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Meillä on Japanissa omat kanavat, Kiinassa omat kanavat, Venäjällä. Eli monipuolisesti ollaan kaikissa noissa digitaalisissa kanavissa. No sitten jos miettii, kun Suomessa on paljon pieniä matkailuyrityksiä, ketkä miettii kansainvälistymistä, mikä on teidän vinkit niille, että mitä heidän tulisi tehdä, jotta heidänkin kansainvälinen näkyvyys kasvaisi ja mahdollisesti saisi ulkomaalaisia asiakkaita heidän omia tuotteita käyttämään? Rohkeasti mukaan vaan digitaalisiin kanaviin, eli myyntikanaviin ja sosiaalisen median kanaviin ja markkinoimaan itseään kohdennetuilla, halutuilla markkinoilla. Nyt me mennäänkin sitten antamaan omat lempipaikkamme tuolla ja siellä voit käyttää #VisitFinland ja kertoa sun oma lempipaikka ihan mikä tahansa aika vuodesta.